Silver, Kari Uoti, BJJ Center. Niin, omat otteet vaan sieltä rauhassa ja oma tilanne siellä. Wagnerpäät sisään sinne. Give half guard, give half guard. Pass. Stay fast. Siitä lähtee Lauri! Vie vaan! No niin, mene! Päälle! Hyvä! Rauhassa, sieltä ohi! Oivaa! Matalana! Gardi! Oivaa! Matalana vaan! Toinen käsi lisää! Hyvä Lauri! Mitä siinä? Niin, siinä rauhassa vaan, nyt rauhoita! Minuutti meinut Lauri, 5-0 johat! Mieti mihin lopetat! Hallieva! Se on vain korista! Hyvä! Kaveri selkämattoa vaan sinne, pian se matossa! Hardi vaan! Selkämatossa vaan Lauri, ei mitään hätää! Polvi väliin! Hallie! Nousee! Hyvä! Yes! Siellä rauhassa rakennat! Muista takana pysyä, elika eteen. Jäät vaan kaverin lapasessa! Rulla yli siitä takapuolta. Ei oo hätää minnekään! Paina takana Lauri muista. Ei mitään hätää. Aikaa on ja 5-0. 4 minuuttia jäljellä. Joo, sieltä. Lopeta siihen vaan. Pian vaan tiukkana. Ei kaveri tee mitään muuta kuin taistelee sitä kurista vastaan nyt. Pian vaan. Kiristä vaan! Kiristää. Kirra! Hyvä Lauri. Hyvä Lauri.